isäni sairasti siis keuhkosyöpää. Olin siellä sairaalassa pötköttelee. Sitten sieltä soitettiin, että nyt ehkä kannattaisi tulla. Että ei välttämättä ole kovin paljon aikaa. Äiti lähti tietenkin välittömästi sinne ja kysyi, että tuuks mä mukaan. Ja mä en lähtenyt. Ihan vaan sen takia, että mulla oli deitit Annina Antinrannan kanssa. Ja se oli just semmoinen hyvin itsekäs ja molemmat päätökset oli vääriä. Se ei johtanut mihinkään järkevään sen mimminkaan. Ja isä menehtyi sitten sinä yönä. Idioottimaisin päätös, mitä on ikinä tehnyt. Se on luonnollisesti jäänyt vaivaamaan ihan merkittävästi. Jos mä mietin vaikka omaan tilanteeseen, että jos nyt vetelisi viimeisiä, toivoisi, että omat lapset tulisi vielä käymään. Sitten mutta ei, on lätkätreenit. Sitten että mitä helvettiä. Karmeinta, mitä vanhempi voi saada. Mutta tiedätkö mitä mä ajattelen? Siis ihan oikeasti. Jotenkin mä ehkä tajuaisin. No ei nyt ehkä ihan jotkut perustiistai-lätkätreenit, mutta sillä että jos sulla on jotain kiinnostavaa, niin tee sitä, että onhan me tässä nyt ehditty juttelemaan kuitenkin jo. Niin tolleen minäkin ajattelin sen, mutta ei se ole oikein. Eikö se ole silleen? Ei se kyllä ole. Koska kysymys on just siitä viimeisestä hetkestä, milloin pitää tehdä se päätös ja sanoa ne asiat, mitkä on aina halunnut sanoa. Ja se, että sitä haluaa tätä vaikeaa tilannetta karttaa jollain tekosyillä. Totta kai.